Näiden langattomien kanssa on hyvä muistaa se, että aina kun ne ottaa käyttöön, että vaikka näiden välillä olisi se synkkä jo olemassa, niin tekee sen aina uudestaan. Ja sama juttu pätee aina silloin, kun sä siirryt uuteen lokaatioon. Se on tärkeää, että sä haet sen synkän näiden välille siellä paikassa, missä sä kuvaat, koska se etsii ne vapaat taajuudet sieltä ympäristöstä, niin silloin sä varmistat sen, ettei näiden välille tule mitään häiriötä. Eli se, mitä mä lähden nyt eka tekemään, niin mä otan ton vastaanottimen, jätän lähettimen vielä rauhaan, otan vastaanottimen ja pistän sen päälle. Eli tää on nyt vielä pois päältä täällä tää. Eli vastaanotin päälle, lähetin on vielä kiinni, pistän set ja täällä on sitten pääsee valikkoon. Niin mä menen suoraan tänne Easy Setupiin ja siitä set. Sitten se ehdottaa mulle listaa, että mä voin katsella mitä mä oon hakenut, mutta mä teen sen nyt silleen, että mä skannaan uuden listan. Eli nyt kun mä painan set, niin se lähtee hakemaan näitä ympärillä olevia taajuuksia, katsoo mitkä niistä on vapaita ja häiriöttömiä ja mitä pystyy käyttämään. Siinä menee semmoinen minuutti. Tässä on mahdollista se, että jos sulla on kännykkää tai jotakin siinä ihan vieressä, niin se voi herjätä vähän niistä. Ja sen takia on hyvä pitää tämä lähetin kiinni, ettei se tämän taajuuksia ala hakea. Okei, nyt se on skannannut listat ja nyt se ehdottaa mulle tämmöisiä bänkkejä, missä on sisällä sitten eri määrä taajuuksia. Noiden bänkkien kanssa on hyvä muistaa se, että jos sulla on useampi langaton setissä mukana, sulla on vaikka monta mikitettävää, niin pistä ne kaikki samaan bänkkiin, mutta eri taajuuteen. Niin sitten sillä varmistaa sen, että koska ainakin yhden bänkin sisällä ne kaikki pitäisi toimia keskenänsä moitteettomasti. Mutta sitten jos vaihtelee bänkkejä, niin sitten siellä saattaa tulla jotain häiriötä niiden välille. Niin samaan bänkkiin vaan. Mä nyt otan tuosta jonkun. Ja nyt mä pystyn täältä vaihtamaan sitä taajuutta. Ja tässä välissä on hyvä tehdä vielä se extra steppi, jos haluaa pelaa varman päälle ja olla kohtelias muita käyttäjiä kohtaan, niin mennä Traficomin sivuille. Mä linkkaan tän tonne. Mä oon sinne syöttänyt ton lokaation, missä mä kuvaan, niin sitten mä näen tuolta, mitkä taajuudet on niin kuin ainakin vapaasti käytettävissä. Okei, eli tommonen näyttäisi olevan vapaa, niin mä tuosta sitten vaan klikkaan set. Ja nyt se on tallentanut sen tähän vastaanottimen tietoihin. Ja nyt se, mitä mä teen seuraavaksi, niin nyt mä pistän ton lähettimen päälle. Noin. Ja tuolta sitten valikosta ottaa ton synkin päälle. Noin. Ja näissä nyt molemmissa, on nyt näkynyt. Tuossa on toi infrapuna tunnistin noissa molemmissa. Niin pistän synkin päälle tästä vastaanottimesta ja pistän ne tolleen lähekkäin pussailemaan. Ja nyt se näytti oikein merkkiä mulle, niin nyt nämä pitäisi olla samassa taajuudessa kaikki. Molemmat. Tosta voi katsoa vielä ton varmasti samat numerot siellä. Hyvä. Nyt nämä pitäisi olla keskenään synkässä. Ja sitten jos tulee jotakin häiriötä, niin se pystyn muokkaamaan vielä sitä bänkkiä ja taajuutta tuolta frequency presetistä. Tuosta vaihtuu bänkki, tuosta vaihtuu taajuus. Vastaanottimessa on myös sitten vielä toi advanced, niin sieltä pystyy laittamaan tuolla tunnella vielä hienosäätäen sitä taajuutta. Mutta sitä en suosittelisi tekemään, että tekee sen mieluummin tuolla skannauksella, niin menee varmasti taajuudet oikein. Sitten tässä lähettimessä voidaan katsoa siitä vielä. Eli täällä on toi sensitivity valikossa. Sillä pystyy säätämään, jos vaikka haasteltava puhuu aika kovaan ääneen, niin mä pystyn tuosta pistämään, jos 0 on normaali taso, niin pystyn siitä laittamaan vähän pienentää sitä mikin gainiä. Niin tuossa ylhäällä on toi mute-nappi. Sen voi sanoa sille haasteltavalle vaikka, että jos hän käy vaikka vessassa, niin tuosta tietää, että voi laittaa mutelle se mikin. Sen saa myös pois päältä koko ton napin toiminnan, jos se on äänittäjälle hankala, että se on käytössä. Hyvä. Ei kai siinä muuta.